Moi, mä oon Saku Eurobikerista ja mä haluan esitellä teille Sweepin GP12 kengän. Sweepin GP12 nahkakenkä on vedenpitävällä high-tech kalvolla varustettu kenkä. Eli sporttinen kenkä, täysin vedenpitävä kenkä ratapäiville, katuajoon, kaupunkiin. Erittäin monikäyttöinen kenkä. Kengän ominaisuuksiin kuuluu muun muassa irrotettava kulutussuoja varpaille sekä iskua jakava kantapää sekä säädisuoja. Nämä suojat yhdessä muodostavat kokonaisuuden, joka tekee tästä kengästä sporttisen ja erittäin varmakäyttöisen. Kengän pukeminen jalkaan on myöskin helppoa. Iso velcro-tarra lähtee helposti auki. Samoin myöskin erittäin helppotoiminen vetoketju aukeaa hyvin, riittävän alas asti, jolloin pukeminen on täysin vaivatonta. Kenkä avautuu riittävän suuresti, jolloin rintavakin jalka pääsee sinne sisälle. Vetoketju on myöskin täysin vedenpitävä. Vetoketjun sisäpuolella oleva nahka on vedenpitävä, sillä sen sisäpinnalla on Drytech-kalvo. Kun katsomme kengän pohjaa, me huomataan, että se on myöskin riittävän leveä suomalaiseen jalkaan. Eli tänne mahtuu leveä mykin jalka sisälle. Käyttöä ajateltuna kengän päällipuolella löytyy myöskin vaihdetuki. Ja tämä vaihdetuki estää sitten kengän kulumisen, kun käytetään vaihdetta. Samaten myöskin sisävuori. Sisävuori on erittäin hengittävä ja vedenpitäväksi kengäksi tämä kenkä on erittäin mukava käyttää. Eli tourin käyttöön, sporttiseen käyttöön, ratapäiville. Erittäin monikäyttöinen kenkä, joka näyttää hyvältä ja tuntuu hyvältä.